Eipä hei, kuuluuko? Tuli nimittäin sellainen tekninen ongelma, että ei ole tosikaan. Yhtäkkiä koko homma levähtää täysin käsi ja OBS toteaa, että ei, ei. Mutta sen kummemmin läpinöitä itse aiheeseen. Eli tämä on se peli, mitä pelasin, kun itse olin lapsi. 88 sain Amiga 500 sen, ja tämä oli ensimmäinen peli, jonka sain tälle laitteelle. Ja vajaan seuraavan puolen tunnin aikana asennetaan sitten korvaamatoa itse kunkin korvaan, eli tervetuloa. Tosin näköjään joystick ei ole käytössä, joten tekninen säätö jatkuu lievänä. Hetki pieni. No niin. Mieluummin kyllä striimaisi ilman sääntöä Suomi Subbari. Ja nyt näköjään jostain syystä tuli kaksin peli käyttöön, mikä ei ollut tarkoitus. Ja no, sinne menee kaikki kontinuet ja elämät, mutta ei se mitään, ei se mitään. Sinne menee. Perhana. Sinne mennään molemmat nurkkaan häpeämään osaamattomuuttamme. Tämä on myös niitä pelejä, että vaikka me pelasin tätä muksuna todella paljon, niin emme ikinä tätä läpi päässyt. En edes siihen. Tässä on ainakin kaksi loppuvaihtoehtoa, hyvä ja huono, ja emme kumpaakaan ikinä nähnyt. Sitten saatiin turbokengät. Nyt lähtee. Ai, tää on edelleen. Kauan kun turvakengät ei vai hävinnykään tuossa kentän vaihtuessa, niin meinas tulla ikään kuin ajettu pahki, kuten jotkut tuolla korkeammalla Suomessa sanois. Vai peliääni ei kuulu. Sille ei kyllä hirveästi voi tässä vaiheessa. Mutta jos peliäänet ei kuulu, niin sitten me en saa kyllä asennettua sitä korvamattoa, ellei me itse ala hyräilemään, ja se nyt ei kuulu, tunnu minustakaan hyvältä idealta. Mikäs tää on? Pysäyttää kaikki. Kyllä se tallenteeseen tuli täysin ongelmitta kaikki äänet, mutta mistä le sitten? Voi voi voi. Nämä ensimmäiset joku parikymmentä kenttää taisi mennä tästä aika helponoloisesti loppujen lopuksi. Eikö hei, se johtuu tosta. Kuulosko nyt peliään?
Joo. Tässä on taas toi työpöytäänet kaapataan ja nyt tulee oletuslaitteista, mutta jostain syystä tämä headset ei ollut oletuslaite mutta ne musiikit kuitenkin kuuluu tästä ihan hyvin. Ja en tiedä, olisi ehkä ollut helpompaa laittaa niin noi Amiga tuonne pöydälle, mutta se taas vaatisi paljon enemmän pinta-alaa ja kaapeleita ennen kaikkea. Mutta ei se mitään. Meillä on siis 20 minuuttia aikaa suurin piirtein asentaa korvaamatoa ja katsotaan mihin asti sitten pelissä päästään. Ei noin. Kun oli hetken aikaa se paljon nopeutettu versio alla, niin toi nopeus. Nopeus oli kohillaan, mutta nyt tuntuu siltä, että kaikki matelee. Nuo velhot on siitä ikäviä, että noi osaa ampua ja ne ampuu ihan miltä tahansa etäisyydeltä ja hyvinkin kuolettavasti yleensä. Ja kuten kuuluu, pelaan tätä samantyyppisellä tikulla kuin aikanaan. Yritin hieman eliminoida ääntä pois, mutta ei se oikein saanut, vaikka käytänkin headsetin. Headsetin mikrofoni, enkä pöytämikrofonia, mutta ei se mitään. On jossain määrin autenttisempi niin, vaikka itse tikku. Tikku onkin modernia jälkituotantoa. Sehän tässä oli. Näihin kenttiin on tietyt taktiikat, joilla pärjää huomattavasti paremmin kuin toisin, mutta nyt... Mitähän tuo... Joo. Ei mennyt hyvin. On tietyt kaavat, joita kannattaa käyttää ihan rehellisesti hyväkseen, mutta tässä ei nyt toimi, ei sitten mitenkään. Ai niin joo, ja kun pelaa yksin, pääsee aloittamaan alusta. Ei se mitään. Uudestaan. Aloittikohan se taas kahdella pelaajalla? No? Ei aloittanut. Hyvä. Joo, mitä itse peliin tulee, niin tämähän portti aikanaan varmaan kaikille laitteille oleva ylipäätään on mahdollista saada pyörimään ja jopa joillekin, joilla se ei ollut oikein mahdollista, mutta sitten keksittiin juttuja. Esimerkiksi Commodore 64-osessa siinä portissa oli niin semmoinen ongelma, että se rautasprite ei riittänyt mitenkään tämän pelin pyörittämiseen, mutta sitten yhdistettiin softalla, jatkettiin mihin rauta jäi, niin se oli jotenkin vaan mahdollista. En edes yritä ymmärtää, mikä se rajoite oli tai miten se ratkaistiin, mutta on hyvin tyytyväinen, että sekin versio on olemassa. Tuus nyt! Se! Jaaai! On myös täysin hämärän peitossa se, että miksi näitä tiekaikelman bonuksia sateilee. Että millä ne määräytyy ja niin edespäin. Jotakin muistan, mitä ne tekee, mutta sen kummempaa muistikuvaa ei ole jäänyt. Ohjekirjassa ne olisi saattanut olla, mutta en kyllä muista, enkä myönnä lukeneeni sitä koskaan. Okei, me superi on enemmän asiantuntija. No voi, sehän onnistuu.
Jaha, ei meinaa onnistu. No, ei päässyt karkuun. Tässä pelissä, jos tää peli ei ole jollekin tuttu, niin suosittelen kokeilemaan. Tätä pystyy mahdollisesti pelaamaan jopa archive.orgissa suoraan selaimessa. Niin tässä pelissä niin ei ole sinänsä aikarajaa, mutta jos kenttä ei mene läpi tietyn ajan niin tuon sisällä, niin tänne tulee kaksi sellaista valkoista valasta, joita ei voi tappaa mitenkään, ja ne vähitellen siirtyy kohti. Niitä voi väistellä jossain määrin, mutta loppujen lopuksi koituu kohtaloksi. Ja sitten jos noin kuplan saadut otukset pääsee vapaaksi, niin sitten ne pinkoo tuplavauhtia. Ja myös niiden aseet, sikäli kun niillä on, niin nekin sinkoutuu tuplana pöydällä. Tuossa ristissä oli joku hyvä bonus, mutta on sen verran kaukana, että ei passaa ottaa riskiä lähteä sinne. Ai, että korvamadon asentaminen on onnistunut. Hyvä. Tavoite on saavutettu. Kun me mietin, että osallistunko tähän ja millä pelillä osallistun, niin muita vaihtoehtoja oli Giana Sisters, myös Amigalle ja sitten Turrican, mutta tää on näistä kuitenkin ehdottomasti tunnetuin ja suosituin, väittäisin. Ja sitä paitsi tässä on tää iloinen musiikki, joka vaan jää soimaan sun päähän. Ja on tää jossain vaiheessa 2000-luvun alussa ollut puhelimen soittoäänenäkin. Saiko siihen 120 nuottia ehkä ja sitten joutui lopettaa, mutta yllättävän pitkän melodian siihenkin sai aikaan. Joo, Turrikanista, niin kun tuli mainittua, niin kanavalla jossain vaiheessa on tarkoitus pelata läpi toi Super Turrican SNESille ja sitten toi Super Turrican 2 myös SNESillä. Sain analogin superänteen viimeinkin, niin se antaa hyvät edellytykset pelata SNESin pelejä. Sovellan nyt täysin avoimeksi Turrikaneista, että mitään niiden kaikkien versioiden välillä on eroja. Ainakin Megaturrican on hyvin erilainen kuin Amigan Turrikanit. Mut miten sitten toi, oliks Megaturrican sitten taas on Megadrivella, ja miten NESin Superturrican? Superturrican sitten. No, näen näitä. Seikkailijoille pitää jossain vaiheessa altistaa itsensä, että oho. Ai niin, täällä kannatti oikeastaan järki tänne ylös jo. Huomioida, että tuolta alhaalta voi tulla tavaraa. Dodi. Joo, chatissa mainittiinkin, että Turrican soundtrack on kova. Chris Hulsbeck on tehnyt. Hän on muuten itse asiassa tehnyt myös Giana Sistersin soundtrackin, jos en väärin muista. Mutta kyllä Turrikanit on ihan omaa luokkaansa sen ajan pelimusiikissa, ja mitä Hulsbeck on itse haastatteluissa sanonut, niin että toi SNESin ääniominaisuudet oli ihan omaa luokkaansa aikana. Toi puteli. Ah joo, bonus. Joo, tämän bonuspelin aikana ei pysty puhaltamaan ollenkaan kuplia, eli toi ylöspäin pääseminen on tavattoman hankalaa, mutta
No niin, onnistu. Perfection. Meni väärään suuntaan. Näissä vesijutuissa niin se mihin suuntaan toi hahmo on määrittää sen kumpaan suuntaan lähetään. Ai katos, tämähän meni yllättävän helposti. Katoin ne tuossa varasuunnitelma, että pitäisikö lähteä hakemaan toi kello, että toi vihollinen pysähtyy, mutta siinä on omat pienet riskinsä, että tää on paljon turvallisempaa ja nössympää. Se, tuus tänne. Nonne. Huutakaa chatissa heppi, jos näette tässä pelissä vielä ton keltaisen T-kirjaimen, niin pääsis bonuskenttään. Tosi siinä vaiheessa, kun seuraan sitten chattia, niin se on kuitenkin myöhäistä, koska tähän joutuu keskittymään jostain syystä. Mitä striimaattaviin peleihin ylipäätään tulee aikatauluihin, niin toistaiseksi ei ole muodostunut minkäänlaista aikataulua. Se on hyvin satunnaista, mutta kyllä tässä niin seuraavan parin kolmen viikon aikana olisi tarkoitus sitten pelata toi SNESin Prince of Persia läpi. Vielä tällä hetkellä taitaa olla ensimmäisen pelikerran striimi tallenne nähtävissä. Siinä pelasin 2,5 tuntia kyseistä peliä ensimmäistä kertaa ikinä ja huomasin aika paljon muutoksia niin PC-versioon verrattuna, jota on tullut aikanaan pelattu jonkin verran. Ensinnäkin se, että peliaika ei olekaan tunti vaan 2 ja kenttiäkin on ilmeisesti enemmän. Niin se olisi tavoitteena seuraavan parin kolmen viikon aikana pelata läpi ja katsoa sitten, että mitä sen jälkeen. Twitchin lisäksi niin on tehnyt pari-kolme videota YouTubeen, joissa sitten otetaan kouraan yleensä joku täysin tuntematon peli, siis itselle toiseksi tuntematon peli, koeajetaan se ja katsotaan, että mistä se on kotoisin. Ja jotenkin pelien kohdalla se jopa määrittelee, että pysyykö peli hyllyssä vai meneekö se sitten kiertoon. Nyt pitäisi muuten skarpata, koska tää peli saattaa päättyä epämiellyttävän lyhyen ja joutuu taas aloittamaan alusta. Noni. Ja meninkin mainittamaan, että nää parikymmentä ensimmäistä kenttää on helpompia, niin ei se nyt ainakaan näillä tuloksilla. Ne koeajopelit, niin Nessille on ainakin ollut, ja PClle on kanssa ollut muistaakseni. Mut ei mulla silleen oo mitään rajausta, että mitä konsolita mitä ylipäätään löytyy. Nessiä, PC, ainakin nyt äkkiseltään. Et mitä nyt sattuu, niin olemaan silleen hollilla. Mega Drivein pelejäkin pitäisi jossain vaiheessa, mutta se vaatii ensin rautakunnostusprojektia. Ja jos löytyisi joku fiksu tapa kuvata Vectrexia, niin se olisi ehdottomasti listalla, mutta
toistaiseksi ei ole löytynyt mitään fiksua, että digikameralla sen näytön kuvaaminen on tietty vaihtoehto, mutta en tiedä miten hyvän siitä saisi. Mutta kannattaa käydä tämän profiilista, siellä on linkki sen YouTube-kanavaan ja tilata se, niin tulee sitten ilmoitukset uusista peleistä. Siellä olisi jo, niin siellä olisi Prince of Persian ja Super Turrikanin koeajot, ellei sitten olisi jälkituotannossa huomattu, että sekä puheenraita että toi pelin musiikki tai toi äänet on tallentunut samalle audioraidalle ja toi peli on niin kovalla, että tosta puheesta ei saa mitään selvää, niin se on toisessa roskapöntössä, kunnes yritetään pelastaa sen vaihtamalla ne pelit lennosta. Tässä ei kyllä valitettavasti enää taita ehtiä mitenkään sinne kenttään 18 pitemmälle. Tätä olisi pitänyt selkeästi treenata, mutta toisaalta halusin, että pelaan vaan tämän pari ensimmäistä kenttää ennen tätä striimiä, että säilyy sellainen tietty tuoreus siihen, koska tätä peliä en ole pelannut. No okei, toissa kertaa edes 15 vuotta varmaan, ja viime kerran pelasin noin vuosi sitten. Et jotenkin näihin vanhoihin hyvin peleihin ei tule palattua niin usein kuin muita niin sanotusti uusia pelejä pelattavana. Ja tällä hetkellä pelaaminen keskittyy enemmänkin noihin vanhoihin peleihin, että 80- ja 90-luvun pelit on se pääasia. Silloin kun jotain varta vasten pelaa, sitten jotain free-to-playta tulee pelattua ajan vietteeksi. Jossain vaiheessa olisi mielenkiintoista myös vilkaista sitä alkuperäistä arcade-versiota, että kuinka lähellä nämä konversiot on sitä alkuperäistä. Koska silloin aikanaan, kun tehtiin versioita näille kotikoneille, niin ei niillä, pelin tekijöillä ollut mitään alkuperäistä lähdekoodia, suunnitteludokkareita, ei oikeastaan mitään muuta kuin ehkä se pelilaite. Ja sitäkään ei välttämättä ollut. Köyhimmillään käytiin lähimmässä kolikkohallissa upottamassa rahaa aitoon laitteeseen ja sitten video kuvattiin, miltä se näyttää ja sitten se, mitä saatiin kuvattua tai koettua, niin sen perusteella tehtiin oma versio. Osa jotakin rajoituksia on sitten ihan puhtaasti teknisiä, että kaikkea ei pysty toteuttamaan. Noin voi, kaksin taistelu päättyy huonosti. Jos nyt oikein muistan, niin yksi ero ainakin tämän Amiga-version ja Arcaden välillä on se, että Arcadessa noi kirjainkuplat jäi vielä sen jälkeen kerättäviksi, kun viimeisen vihollisen on nitistänyt kentästä. Tää on semmonen karkea muistikuva, että tämä olisi ainakin erilaista tälle huomattavasti pelattavuutta muuttavista asioista. Onko seuraava pelaaja tai striimaaja valmiina? En tähän muista, kuka oli. Kenen vuoro oli seuraavana, mutta hänellä oli sitten hieman pitempi. Ei. Se näytti huonolta. Älä lue chattia samalla kuin pelaat. Älä räplää kännykkää samalla kuin ajat ja mitä näitä viisauksia olikaan.
Okei, eli seuraava striimäikelys valmiina. Mä tajan nuijia tämä vähitellen kasaan ja... Ei, toisin kuin chatissa mainitaan, niin jos juot, niin ei ajeta. Joo, Afroervasti taitaa olla vaiheessa. Mä otin handsfree-moodin käyttöön, eli lopetin ohjaamisen, joten hei, kiitoksia. Ja kuten Super Thunderblade täällä kirjoittaa, että älä kaiva nenää samaan aikaan kun pelaat, niin älä kaiva nenää, jos käytät sitä sormea peliohjaimen käyttämiseen, varsinkin jos lainaat sen ohjaimen. Kiitoksia minun puolesta. Meillähän tästä sauna ja hyvää maratonin jatkoa kaikille. Moi moi!